Oh, wow. Maailma pyörii. Maailma pyörii ihan sikana. Täällä näyttäisi olevan näitä lahjoja Mikä aika täällä? paljon. Niin joulupukki on varmaan täällä tekemässä näitä. Täällä on iso ovi. Mä luulen, että tänne suuntaan me päästään, kun me ollaan... Minne se nyt jo kerkesi? You first must complete the quest to open this gate. Eli ja taas joku questi meidän pitää... Joo. Täällä on tämmönen iso, superiso paja. Mennään tänne kattoo. Ja toi sanoi, että talosta 3 me löydetään se. Niin, no tänne kannattais mennä, kun tää on... Tää on nyt talo 1. Pukin paja. Tuossa on pukin kamat. Mennäänkö me kellariin? Hui, hui, hui! Tuu kattoo! Tää on siisteet ikinä. Oi vitsi! No tää on kyllä hieno tää. Tästä tulikin FNAFi exclusive. No joo. Hei, täällä oli muuten pitääpä ottaa yksi piste. Tuota tästä strinkeri sonkeri taas vaihteeksi. Mennään nyt pois sitä edestä, kaveri. Ai joo joo, sori. Tää on aika siisti. Jos vaikka tarttee johonkin noita. Noin, nyt on pari kertaa siisti. Otettu. Tästä tulee hyvä thumbnaili. Joo, kyllä, kyllä. Tai sitten siitä toisesta, minkä mä otin. Oli ihan niin, näköinen. Tai siitä. Okei, täällä on nyt joku... Oi, tää vaihtaa paperia. Voi ei, me ei olisi pitänyt ottaa paperia. Mitä se haluaa antaa? Haista on Citadel. Eikö Citizen? Paperista kato... tulee emeraldia. Verhona. Täällä on Enchanted no, Book Fortune 2. En mä tiedä, tarvitaanko me tommosia roskia. Hei, carrot ei. Ota sieltä. No minä otan messiin tosta tommoset. Tää ei puhu mitään. Kivasti ja... Mun niinku, siellä oli paperia vaikka kuinka paljon. Me ei otettu yhteen, me oltais saatu emeraldeja. Kuka niitä papereita keräili? Oli semmonen fiilis, ettei niitä mihinkään tartti. No niin. Tyhmästä päästä kärsii koko ruudus. Enchantment bookia, mutta ei se varmaan niin väliä oo. No mennäänpäs tänne. Tää on nyt numero 2. Joo. Täällä on tähti. Tähti löytyy. Pisteitä 7. Hei, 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 kato! Jei, vihdoin ja viimein saatiin musiikkielämää. Yeah. Nyt saatiin sitä joulumusiikkia. Ja täällä mutta on oikein kunnon sapukka. Ei niin. Hei, täällä on vielä yläkerta. Ullakko. Aha, kato joo. Hyvä pointti. Okei. Okay. Aika hankalasti pitää kyllä kiivetä, että pääsee niinku omaan sviittiinsä. Täällä on muuten piste. Hyvä, hyvä. Mutta aika hyvän kokoinen sänky niin pitää täällä. Kiivetää rappusia. Tää on niinku ultimate kerrossänky. Pitää kiivetää rappuset joka kerta, kun haluu nukkumaan. Tai tikkaat. Niin, niin joo. No, mutta minnes me nyt ollaan menossa? Oliks täällä kellari? Ilmeisesti ollaan nyt sitten poistumassa täältä vai? Hei, täällä on toinen tämmönen huone. Se jatkuu. Täällä on taas villitseri. Näin pystyy. Ai ei sit pysty samaan aikaan vissiin näin tekemään. Täällä on place star here. Laatikko. Ei voi laittaa staareja. Mut ei meillä oo staaria. No se pöllii kaikki staarit aina, niin eihän me voida laittaa. Okei, täällä on ilmeisesti joku muu staari vielä jossain. Mennäänkö me sit kolmas taloa? Niin, se kolmonen, niin. Missä se kolmonen? Onks tää? Mä luulen, että se on tää. Onks tää ykkönen? Tää on kolmonen, joo. Hyvä. Täälläkin ois ollut tommonen. Ai niin, missä ois. Soitin. Täällä on vähän vettä. Mennäänkö me kellariin ensin? Katsotaan se alas, mennään ensin. Joo. Oh, tää on kunnon enchantmentti. Katohan nää luukut. Täällä on sarkoali. Kai me saadaan ottaa ne, otetaan ne. Sarkoali lisää. Tossa on tota arkku. Mulla on nyt sarkoali. Me löydettiin nyt staari. Ah, pottijuoneja. Mutta tota noin, katoksi jos mä otan sen? Ei tätä voi katso, joo. Se kato, se on meidän omi staaripointseja. Mm-hmm. Me pitää ilmeisesti löytää joku toinen staari. Okei, tossa voi painaa. What the? Menkää pois mun talosta. Nyt sun pitää olla player ykkönen. Wow, ei mitään hätää. Me tarvitaan vaan vähän tota noin sun apua. Mua ei kiinnosta. Sun täytyy nyt mennä. Te ette voi vaan kävellä mun taloa. Mä tarvitsen sun apua. Auta meitä, hei please. Me tehdään ihan mitä tahansa. Mitä? Ootteko te etsimässä joulupukkia? Okei, no sitten. Joo. No me tarvitaan apua. Niin me tarvitaan. Vitsi, tää tulee nopeeseen tahtiin. Joo. Aivan. Meillä on diili. Te autatte mua ja mä lupaan auttaa teitä. Mutta mitäs meidän oikein pitää tehdä? Heitetään kaikki lumet poikkeen vai autetaan koristelemisessa vai mitäs me oikein täällä duunataankaan? Okei. Tuokaa mulle takaisin prismarin kristallit. Niin, prismarinä kristallit. Niin, joku kristalli. Okei.
Ja nyt mä kysyn, että mitkä ihme prismarine krystallas? Meikä vaan, että jes jes, näinhän myö tehdään. Ei tiedetä mitä etitään, mutta etitään. Mutta me ei edes tiedetä mitä me etitään. No niin just, mutta mehän hoidetaan tää on. Ei tässä ole mitään hätää. Lups. Okei. Okay. Eli Talk to 037 outside. Eli paitsi, että täällä on vielä yläkerta. Niin, pitää mennä ulos, niin sitten se juttelee sen tyypin kanssa. Nämä on muuten hienoja nämä boksit. Täältä löytyy. Tosi hienoja nämä erikoisboksit. Joo, niin joo. Löysitte jotain kivaa sieltä? Joo, sieltä tuli yksi piste tuli sieltä arvoista, ei muuta. No niin, hyvä, hyvä. Eli tota noi, 10 pointia. Missä on 037? Se piti olla siinä pihalla sitten, kun mennään tästä ulos. Tässä on katsotaan tää namiskukki. Ja, mitä? Mitä? What? Mitä? Kuuletko meitä? Loud and clear. Kyllä hyvin kuuluu. Aha, niin se on tää niinku joo joo. Oi vitsi, kun on pitkät jutut kuule täällä. Oho. Eli nyt pitäisi saada vähän informationia, että missä se Santa oikein majailee ja mitä sitä oikein sanookaan. Et meidän pitää auttaa kaveria tuolla noin. Ja sit se vastaa, että okei, okay, selvä. Toi 037 vähän just tolle. No just joo, mitä me nyt sitä autetaan? Okei. Okay. Okei, eli se teleporttas, me pyydettiin sitä teleporttaa lähelle Prismariinia ja se teki se. Niin, ilmeisesti näemme jäi jonnekin mustaa elämää. Eikö nyt pääsenkin? Okei, joku pikku malfunctioni, eli ei ihan toiminut kunnolla. Niin, ollaan jossain vähän matkan päässä. You got to be joking! Nyt varmaan kuule. Okei. Ei tätä huultas vaan. Okei, meidän pitää näin. Täällä oli heti laatikko täällä takana. Tästä tuli yksi piste. No vitsi, kato olisin missannut kokoon. Olas menossa ylös vai alas? Ah, se olla missi alas. Tää on ainoa suunta, mä luulen. Ei kun sieltä pääsi toiseen suuntaan. Mutta tää on oikea suunta. Ouch. Place crystal here, okei. Okay. Mikä vitsi krystalli? Checkpoint. Checkpoint 1. Mä oon kakkonen. Hehehe. Okei, okay. Joo, eli tässä on nyt joku. Täällä on okay, game collector. Okei, otaks sä ton hakun? Hei, parkouri! Oh shit. Oh shit. Oh, ei täällä on kato vaikka mitä herkkoja, täältä pääsee jollekin muualle. Tästä... Mennäänkö me ylös vai alas ensin? Varmaan meidän pitää tää parkouri tässä alueessa. Sieltä ei pääse, siellä on barrieri. On pakko mennä näin pitkin. Mitä ihmettä. Siis mistä sä nyt oikein menet? Siis tästä näin tänne ylös, joo näin. Niin. Ja sitten tänne. Ei tässä, ui vitsi! Ei sifti kuule pitänyt oikein paikkaansa. No mitään, nyt mä en päästä tonnekaan enää. Tähän tää parkouri jäikin. Puppista, ui vitsi, no niin hyvä. Nyt tästä tänne ja tähän me jäi viimeksi. Sä oot jo vaikka kuinka korkealla. Mitä mä täällä oikein tossa teen? Tossa on heti checkpointti ykkönen on ihan tossa vieressä. Niin mitä mä täällä oikein teen, kun sinähän osaat tää homma. Tää on iso hyppy. Puppista, ui ui ui. Hei, ennen kuin tuut tänne, niin kerro mulle, miten näistä päästään ohi. Ai siitä ennen ihan hypätään. Niin kuin toi on tosi vaarallista toimintaa. Mä oon kattonut sun parkour-videoja ja sit mä oon ollut sillä, että miten on jo mahdollisia. Hei! Mä inhoon näitä. Mä yleityn tohon checkpoint-nappiin. Jes, hyvä! Oi, hyvä, koska mä tipuin. No niin. Oi, kato! Kato, mä huijasin. Ei tarvinnut hypätä sieltä tänne näin. Ai, kato näinhän tästä. Ai, siihen päälle olisi päässyt. Okei. Okay. Hetkone, missä se mun nappula sitten on? Mä luulen, että se, kato siellä alhaalla on nappula, mistä pystyy sit spawnaan tänne heti. Ai ihan, no just. Niin se vaan aktivoi se. Mut hei, mä oon nyt täällä kaukomailla. Ja sitten, pijuu! Hui. Ai sä pääsit sinne suoraan, mä tipuin ja sit mä tulin checkpointilla takaisin. Mä vähän huijasin. Tää on aika helppo meininki. Ei tässä mitään kuulua, vaan kuule 2 vuotta tässä harjoitellut parkouriin. Oi. Mä sain täältä kauheita sydänkohtauksia jokaisessa. Huippista keikkaa, joo. Toi oli aika paha jo. No, eihän tässä mitään hätää. Okei, tänne pääsee. Hei, kato, me voidaan huijata. Boksi meillä kato. On täällä boksi. Christmas me just huijattiin. Kato, tsekkaa, mä yletyin painaa tätä nappulaa. Eli nyt me voitais vaan tiputtautua ja me päästään varmaan tonne ylemmäs. Mä testaan. Aina pitää huijata, kun voi huijata. Se. Ihan väärä meininki, mä saan heti pannet. Kun... Kato, tsekkaa. Mä pääsin tänne. No onpas törkiä. Sitä päätti, se oli kakkosen. Oi vitsi, minne mä oon menossa? Väärään suuntaan.
tänne ylös. Minä saan kuule heti kuulla kunniani tuommoisesta toiminnasta. Tuohon pinkkiin, joka on tuossa noin. Tuohon pinkkiin ja sitten tähän valkoiseen, mikä on tässä keskellä. No mitä ei tuonne pinkkiin pääse? Tähän pinkkiin, joka on tuossa alla. Täällä, tuolla alhaalla. Ai tonne. Joo, sinne. Joo, katsotaan kokeilla. Tai mä luulen mistä ainakin. Sinne pitäisi hypätä. Täältäkö kuka pitää hypätä? Eiku täältä? Oi. No kokeillaan. No, numero 2. Paina sit spavni kakkosta. No nyt me ollaan taas täällä kaukomailla. No, just ei lähtenyt se ollenkaan. Ei lähtenyt ollenkaan. Näet ihan sikaa hauskaa, että sä vaan juokset. Ei ole hyvä juttu. Huppistakin, no niin. Eli varo tuota kattoa tuossa noin. Siinä pitää tehdä aikamoinen kierrohyppy. Niin, sitä varten kato yleensä. Oi. Yleensä hyvä. Mulla on joka toisella palikalla checkpointti, kun tällaista tää on. Nimenomaan. Että saattaa joskus vähän pudotella. Sitten kun mulla menee koko päivä oikeasti niihin parkkoureihin, jos mä en tee silleen. No nimenomaan. Oh, se on nyt 3 hyppy. Oi, se oli pitkä. Mitä siinä luki? En uskoa, että tulee enää. Ei, mä tipuin. Oh no. Tätäkään tässä lukee. The lowest hanging crystals are always the best. Eli alhaalla roikkuvat kristallit ovat parhaita. Täällä ei ole checkpointtia missään, en ainakaan näe. Okei, mä koitan päästä sinne edes. Oh man. Omeen. Sä oot ihan jossain ihan alhaalla. Mä nyt jäin jumiin tähän kohtaan, missä äsken olit. Mä kattelin täällä sua. Oi, jes mä pääsin tähän. Okei. Okay. Mm-hmm. Mä oon ihan sun yläpuolella. Ihan rauhas. Huh. No niin, hyvä. Hienosti näyttää menevän. Ihan rauhas. Ja 12 skoreekin on jo. No nyt. Jes, hyvä. No niin, hyvä. Hienoa. Sit voidaan. Eli kaikkein matalimmat. Et otaks sä sit tosta noin, kuinka monta meillä piti olla niitä? En mä tiedä, joku 3 on jo varmaan hyvä. Okei. Okay. Ai niin, näitähän voi tästä keräällä jo vai? No pitäisikö tuonne punaiselle hypätä ensin? Joo. Hyppä sinne. Ui! Okay, ja sit ota ne kaikkein alim. Ota niitä ihan... Ei kun... Vai otetaanko me sit vaan se? Ja sit no, ota tosta toisesta vaan toi ala. Ei tää saa mitään tästä. Tää rikkoo nää. Mulla on muuten yksi Christmas Star täällä näin, mitä ei ole laskettu ollenkaan. Eikö nytkö se lähti pois? Ja mullakin se on bukannut väliin sillä. Hei, sun pitää varmaan tuhota kaikki nää alimmat. Ihan alimmat. Ei kato. Ei saanut mitään perkele. Mä luulen, että se sit tulee sulle, jos se on kaikkein alin. Tuu, sieltäkin pitää. Niin, tuu hakkaan tää. No just kun pääsi tonne noin. Tää on jotenkin niin otollinen tässä näin. Et tsekkaa inventori, tuliko sinne mitään. Ei oo tullut mitään. Tää hajottaa nää kokonaan. Ei tuu mitään tommosia hommia. Nyt se itse meni sitten sinne. Aika jännää. Mihin mies tällä... pitää mennä? Vai onks pitääksu... noi tommosia, mitä pitää kerää? Kato, kun tuolla on tommosia, kato. Mitkä... Oo, oh, siellä on... Onks siellä salapaikka? Ei kun pitäisikö noita kerätä, kato. Noita, mitä tossa seinässä on. Ai niin, noita. Joo, totta. No, en mä tiedä. Niin, näitä jos kerää. Kokeillaan pystyykö. Ei näitä pysty hajottaa. Pystyykö näitä hajottaa? Ai näitä lumia. Ei mitenkään. Niin. Ei pysty. Okei. Okay. Katsotaan mitä tää sanoo tää mun. Tää sanoo, että prismarineja pystyy vaan hajottaa ja ne on jo vissiin prismarineja noin. Noin tossa, mutta ei niistä saa mitään. Jos sä rikot sit vaan kaikki. Ihan kaikki. Oh crap. Hui. Eikä me nyt näitä kaikkia voida hajottaa. Jos siellä on sit joku yksi tietty, joka sit antaa sulle sen prismarinen kristalli. Jaa, cool. The lowest hanging. Miksi tossa olisi tommonen vinkki, jos se ei antanut meille mitään? Ei ainakaan näistä tullut nyt mitään. Joo, no se oli aivan mahtava gem collector. Ehkä huonoin. Ikinä. Huonoin mahdollinen. Eli ei mitään kerää. Se vaan tuhoaa ne siis. Niin, se vaan tuhoaa ne nimenomaan. Koska tää on kumminkin prismariini tää, mitä me tuhotaan koko ajan. Niin.
Niin se pitäisi kyllä mun mielestä sitten kerätä sitä. Niin mitä normaali prismarine tekee? Eikö se normaalikin anna niinku Joo, mun kristalleja? mielestä se kyllä antaa, että kun sä mainaat sitä, niin se antaa blokkeja siitä. Tehdä sitten tota noin semmonen, että tota noin, missä ne löytyy täältä Game Mode 1:stä? En minä tiedä. Tossa on kristalli. Niin. Okei, okay, yes, me saatiin kristalleja, wow. Ainakin yksi niin, kappale. Mutta saatiinko me nyt oikeasti se vai tota... Ei me saatiin se leikistä. Niin, mutta siis oikeasti tässä näin pelisysteemissä silleen, että se kelpaa sitten tuolla. Niin sitä me en tiedä, onko se joku erikoinen. No kokeillaan, pistetään tänne näin. Aukesko täällä portit? Päästäänkö eteenpäin? Siinä oli tänne vasta yksi. Pääse. Ehkä pitää pistää enemmän kuin yksi. Selvä, kokeillaan. Eleven Delivery Service. No ilmeisesti pitää tehdä niin, ja, nyt okay. Tapahtuu jotain. Okei, okay, hieno homma. Hyvä homma, hyvä homma. Sitten vaan otat tästä minecartit ja lähdet ajelemaan. Näin. Jei, mä tykkään näistä ihan kauheasti. Voi, kamemoden takaisin. Noniin. Tää on muuten hieno näköinen tää paikka. On kyllä, samaa noin. Mieltä. Nyt laitetaan toi tulee sit. Ei! Ei! Ei. Melkein onnistu. Melkein lähi takaisin. Melkein onnistu. Oi vitsi. Hän pitää vähän tehdä jäynää. Nyt me ollaan taas täällä pihalla. Ho. Ai, aukeeks toi nyt? Nyt on kun villakari heittää se juttu. Quest complete. Niin, eikä se mitä kiitti sanoo? Meitä. Niistä tota noin. Mut meidän pitää nyt käydä sitten tota noin tuolla kakkosessa. Kyselemässä jotain juttua. Joo. Okei, mennään kyselemään kakkosen tyypiltä. Missä on herra kakkonen? Ykkönen. Eli ne on jossain täällä, on jotain, on jossain täällä. Niin, mutta, niin no aivan, kato, saada. PlayStar, kato. PlayStar. Mitä se on tämmönen? No niinpä se onkin. Painappa sitä. Teidän täytyy olla ne pari kavereja, jotka auttoivat meidän kylämme. Ilo tavata teidät. Ja sit se kertoo vähän historiaa. Sit se kertoo historiaa nimenomaan. Oi hyvänen aika. Okei, lähellä on tuommoinen jääkylä. Nonni, mihin me jäätikää. Oli vähän duunihommia tuossa kesken kaiken, niin sieltä jääkyläläiset oli jotain pöllinyt. Jotain kristaa. Eikö mitä ne oli pöllinyt? Jotain ne oli pöllinyt kauheasti täältä näiltä kavereilta. Joo, no on pöllinyt nyt ton tähden ja meidän pitää saada se tähti. Justhan me tuotiin sille vaikka kuinka monta tähtiä. Hyvänen aika sentään. Mut joo, lähdetään sitten hoitaa tätä keikkaa. Me teemme parhaamme, hyvä herra. Saiko sä tän? Ei. Quest activated. Oho, hups, just mä tuhosin taulun. Eikö sulla on ilmeisesti vaan tota semmonen nyt sitten? Mulla ei näytä onks sulla, onks sulla Star Collectori tää hakku? Oo, mulla ei oo hakku. Star sulla ei oo grappling hookki. Ei oo huukkia. Teipä sillä okay, niin väliä, sinä voit huukkailla sitten. Huukkailla. Mistä me löydetään huukkeja? Eiku, mitä sun sillä... Ah, meidän pitää mennä tonne noin. Tuolta on auennut toi portti nyt tuolta. No niin, vihdoin ja viime. Hyvä. Eli täällä on ilmeisesti aistaan. Täällä lukee jotain juttuja. Niin joo, toi kertokin siitä, että... Joo. Että pitää ensin käydä tekemään juttuja ja sitten vasta tehdä juttuja. Täällä on muuten paljon tätä, mitä mä saan rikkoa. No enpä saakkaan. Hämäsin. Oh. Pitää katsoa. 4 tuntia myöhemmin. Aivan joo. Halutaan okay. Mennä pimeillä sisään, kun ryöstetään sieltä kaikkea kivaa. Tää alue meni meillä totaalisen pieleen. Mikään ei toiminut. En tiedä, mistä se johtuu. Oliko sitten serverin päässä joku ongelma vai meidän peliversiossa. Mutta mä pelaan nyt 1.89 tätä. Eikä tää toimi vieläkään. Mä kokeilin tässä äsken, niin tää juttu ei toiminut ollenkaan. Toisella pelisessiolla kokeilin siis... Mutta tästä olisi pitänyt päästä teleporttaamaan tänne ylös. Ja täältä ilmeisesti olisi pitänyt huomata tuon kaverin vaatetus. Eli sinistä ja punaista. Sitten täällä on myös toinen kaveri sisällä tuolla. Mutta niiden värejä yhdistelemällä en päässyt sisään asti kuitenkaan. Kun täällä on sitten taas tämmöinen masina. Millä voi sitten ottaa vaikka tuosta paidan ja sinisen. Niin se luo sitten sinisen paidan.
Mutta yriteltiin vaikka mitä yhdistelmiä, ja mä yritin tässä myöhemminkin vaikka mitä yhdistelmiä, ja ovi ei aukee. Se vaan valittaa tässä ovessa, että hei, sori, et näytä vartijalta, etkä siltä puoremestarilta, joka ei ole pääsyä sisään. Sitten me missattiin totaalisesti täältä sivusta löytyvä keycardi, millä pääsee ton toisen kerroksen, kolmannen kerroksen, okei, jonkun kerroksen ovesta sisään. Mut sit tästä olisi siis oikeasti pitänyt päästä nyt sitten värejä vaihtamalla. Eli tästä olisi pitänyt laittaa näitä kamoja päälle, yrittää erilaisia väriyhdistelmiä ja sitten toivottavasti saada tää ovi auki. Mut mä en tosiaan tiedä, että millä väriyhdistelmällä tästä olisi pitänyt päästä läpi. Ja nyt kun hajotettiin toi ovi, eli se ei oikeasti avannut sitä ovea meille, niin tää kartta meni totaalisen pieleen ja hajosi näin kivasti, että nyt sitten valitettavasti tää ei toimi enää eteenpäin. Mutta täällä keycardilla saa nyt sitten tän auki. Ja sitten se meni takaisin kiinni, kun tultiin tänne sisään. Että se toimii ihan ok. Mutta sitten täällä oli tämä Do Not Pull. Niin tähän aukesi tämmönen ovi. Sitten päästiin tänne alas. Ja kun tässä seisoo, niin ilmeisesti jotain pitäisi nyt tapahtua. Tänne piti tulla taakse sitten semmonen tyyppi. Itse pormestari ja haukkumaan meitä, ettei juman kautta, kun meinaatte viedä meidän kamaa, että tälleen poispäin. Ja tästä sitten olisi päässyt tänne alas. Siihen olisi auennut tommonen jutska. Ja täältä olisi sitten päässyt taas jatkamaan eteenpäin. Olisi varmaan auennut tähän jonkunnäköinen ovi. Ja tästä sitten olisi tähän pitänyt tulla joku nappula, mistä sitten olisi saanut tästä tähän näin oven. Ja kun kerran tämä näyttää nyt menevän niin totaalisen rikki, niin jatketaanpa sitten sitä alkuperäistä pelisessiota kuitenkin. Eli tämä nyt oli vaan ihan crazy. Crazysti rikki. Me käytiin kaikki noin talot. Sieltä löytyi muutama piste. Ei oikeastaan paljon muuta. Sitten meillä oli täällä tämmönen paikka. Tämmönen täällä, mistä olisi saanut jotain Splash Potion of Swiftness. Enkä tiedä, mihin tota olisi pitänyt käyttää. Mut muutenhan täällä ei ollut kuin noita Christmas Staria ja Raw Salmoni. En tiedä, miten tää paikka olisi pitänyt mennä, mutta jatketaanpa siitä alkuperäisestä pelisessiosta sitten tästä näin. Tähän näin blokkiin pitäisi tulla kultainen blokki. Eli jaa, tähän, mikä on mun edessä. Ja siihen nappi. Mut mä luulen, että se toimii tästä eteenpäin, jos me nyt painetaan tota nappia. No toivottavasti, toivottavasti. Susta tulee osasyyllinen, kun sä painat tuota nappia. No niin, yes. Tää aukes nyt. Okei, okay. No nyt tää saattaa olla toimiva loppuun asti. Toivottavasti. Siinä on kultainen palkka. Joo, hyvä, se toimii. Yes, hyvä. Me palautettiin peliin. Niin joku on nyt sitten ilmeisesti sen teleportterin pöllinyt. Ja sitten toi kysyi, että mitä hittoa. Onko se toinen kaveri ihan sekaisin ja ei saisi koskea mihinkään. Mut sit meidän pitäisi ilmeisesti koskea täällä juttuihin, vaikka se kielsi, ettei saa koskea. Ja sitten sanoo, että onkohan toi joulupukki lähetetty tonne 026 tutkittavaksi. Niin, täällä olisi olla 026. Olet oikeassa, joten otetaan se teleportteri ja lähdetään menee. Okei. Okay. Täällä on nappei. Spämmätään kaikkea. Täällä on vipu. Property of... Charge up teleporter. Niin, tässä just. Mä vedän täältä näin. Täällä näin vipuu nyt, missä lukee, että lataa teleportteri. Niin, eli tää masina tässä, joo. Okei, nyt se on 25% sisään. Tää on niin jos mä en ois ehtinyt, toinen olisi vaan lähtenyt menee. Eikö nyt kato, voi painaa nappulaa. Ai joo, okei. Okay. No niin. Sitten ollaan taas menossa. Oli aika sekoilu kyllä tossa välissä. Se oli kyllä aikamoinen. Täällä on ainakin arkku heti. No I'm niin. Cold. Nyt on kylmä. Joo, siellä oli herkku. Shut the fuck up. Nyt hiljaa, meillä on tehtävä ja meidän pitää käydä etsimässä se teleportteri jostain. Ja mutta olemmeko me eksyksissä? Varmasti täällä. Hei, täällä on hieno kämppä. Tukat. Oi. Nyt on aikamoinen. Kyllä hieno. Tässä on North Pole. Tässä on pohjoisnapa. Niin, tää on Suomessa muuten, pohjoisnapa. Mitä vitsi tyyppejä, kato.
Just turn me on. Turn me on. Ooh yeah. Ooh yeah. Hauskatläpät.com. Hei, tuolla on arkku. Tai joku. Joku no, voit täällä lämmittää näin. Minua. Täällä on notebook. Ei, joko sä lähit sinne jonnekin sisään. Mitä? Ei kun täällä. Se on takana. Täällä. Täällä minä pompin. Siellä. No niin, no minähän juoksentelen sinne katselemaan. Hei, mutta täällä on notebook, täällä on tämmönen ovi ja täällä on myös arkku. Mutta joka on tyhjä. Tyhjä arkku. Ja voidaan laittaa kaikki turhat kamat nyt, mitä tässä on ollut. Matkan varrella jäänyt inventoria. Aika paljon on ollut kaikkea kivaa mukaan. Mulla on miljoona noita vaatteita. Hei, täälläkin on arkku. No niin. Mitä sieltä löytyy? Hei, täällä löytyy Christmas Mixtape 4. Me pistää se sinne levysoittimeen. Missä se on? Tuolla. Siellä. All right then. Nyt lähtee. Leijasta song. En kyllä tunnista tällaista Christmas songia. Tää oli aikalainen mixtape. Tämmönen tosi rauhallinen systeemi. Pitäisikö... Meidän olisi pitänyt kyllä tutkia se koko paikka äsken. Ja löytää sieltä talon takaisin juttu. Sen takia mä aina käyn kaikki paikat läpi, koska kumminkin joo, se löytää salaisuus. Niin, olisi pitänyt käydä läpi, joo. Täällä ei ole mitään. Joo, et se oli kyllä ihan noobi mistake kyllä tommoin. Joo, totta. Hei, täällä voi olla jotain. No, täällä on nappula, kato. Täällä löytyy joku iso kolo, minne ei pääse. Painatko sä sitä oven nappulaa? Hei! En mä painanut mitään, mutta mä joudun jonnekin paikkaan. Jonnekin tosi hienoa paikkaa. Stand on jonnekin gold tosi jouluseen enter. Paikkaan. Okay. Hyvää joulua! Ottakaa lahjat! Todellakin. Kaikki lahjat on täällä, mutta sori. Sori, mä tarvittiinkin eniten lahjoja. Tulkaa hakemaan. Täällä saa vapaasti ottaa, jos haluaa, mutta voi olla vähän vaikeuksia päästä. Ai, kato! Täällähän ne on! Pukki itee! Greetings. Söpöjä tyyppejä. Lovely to meet you, Santa. Hei. Hauska tavata Santa, eli joulupukki. Niin. Tää on niin outoa. Mä juttelen joulupukin kaa, jee! Tää on kiva. Hei joulupukki, meidän tarvii saada jotain meidän ulos. Kertoa sulle niin jotain. Niin sanoi, että ei mitään noin pelättävää ole. Ja sitten tuo yksi kaveri sanoi, että se on, silti on vähän niin kuin peloissaan, jostain kumman syystä. Teimme kaiken, että pelastaisin sinut. Niin, no tässä tulee kyllä okay. 037. No. I will not go back. Se ei halua mennä takaisin sinne. Aha. Okei. Okay. Ui vitsi. Okei. Okay. How did you know? Eli nyt tämä paha tyyppi olikin se pormestari. Niin, ilmeisesti joo. Tästä pitäisi kuulla tehdä sellainen tiivistelmä, että mitä täällä oikein tapahtuu. Player 2 on tuolla pahalla, pahojen lasten listalla. Group hug, okei. Okay. Let me, sä oot nyt joulupukin sisällä. Apua, tuu pois joulupukin apua, sisällä. Apua, miksi mä oon täällä sisällä? Mitä täällä tapahtuu? Se rakentaa tuollaista rekeä. No niin, se lähti nyt sitten duunaille joulupukin hommiin vissiin. Okei, kiivetkää kyytiin. Mitä se oikein tapahtui siis, hei noin? Eli joulupukki sanoi, että hei, täältä pääsee kyytiin. Niin, mutta hei, odotahan nyt vähän, nyt pitää selvittää tätä hommaa. Että siis se ei halunnut tulla takaisin, koska se 37 oli kauhea tyyppi vai? Siis se 37 ei tiedä, mitä tapahtui siellä, ja se luulee, että kaiken takana olikin se pormestari, ja se onkin ihan turvassa, ja eikö se niin sanonut? Jotain sellaista se siinä selitti kaiken. Siinä oli ainakin jotain logiikkaa tuossa noin, ja nyt me ollaan menossa pelastamaan se tämä joulu. Hei, miksi me joudutaan pelastamaan joulu? Tämähän on sen homma. Hei, täällä on kulta. Mä sain jotain. Mä kato, nyt on joulu. Oi. Nyt tuli pimeätä. Wow. Ei, kato, pukki, moro. Niin, pukki niin, tuli nyt, tänne. Me lennetään taivaan. Oho, kato. Mihin sä tulit? En mä tiedä. Nyt mä pukaan täällä. Missä sä oot? Mä pukaan jossain kämpässä. Synnyin uudestaan ja uudestaan sänkyyn. No niin, mä pääsin irti.
Ai sä lähit jonnekin menee. Ai sä oot siellä vieressä, okei. Sä tulit sinne viereseen huoneeseen. Jaa, me molemmat joo, tultiin omiin huoneisiimme. Siistiä. Joo. Mut siis, mikä paikka tää? Christmas time, Santa. Täällä on hei tämmönen for you. Okei, luepas meillä. For you. Thank you for playing Science Santa 2.0. We hope you have a magical Christmas and wish you a happy new year. Squash hop, double OJ and red valor. No kato ite osaatko ääntää okay. Tommosia. Siinä on toi juttu kuule, eli yrität kuule sen Squash hop. Niin. Double OJ, joo. Okei. Okay. Sieltä saa sitten tommosia herkkuja. Hieno homma. Päästiin tämän läpi kaikista niin. Ongelmista huolimatta. Eli tota noin, oikein paljon joulua kaikille kettuset ja varmaan Tevdininkin niin, katsojille. Kaikille katsojille, niin. Eipä silloin väliä, ollaanko me kettuja vai mitä me ollaan. Kaikille katsojille hyvät rommiset joulut ja hyvät uudet vuodet.